Joo, tässä taas. Lakkoja täällä, lakkoja tuolla ja ees taas. No, tässä on lakkoja ollut vähän pidempiä ja nyt on ruvettu miettimään, että mitähän tulee tapahtumaan. Ja osa on alkanut teollisuudesta vähän huolissaan. Varsinkin perheyrittäjät oli pikkujuttu, mikä on niille huomioon, että poliittisilla lakoilla on ollut vaikutusta yli 80% jäsenistämme, sanoo Perheyritysten liiton toimitusjohtaja sinänsä. Eli tässä on kolmannes perheyrityksestä ja muutosneuvottelujen tarpeessa, eli lomautustarpeesta. Erityisesti huolestuttavaa on se, että yli kolmannes kertoo lykkäävänsä rekrytointeja ja investointeja. Tämä on aika hauskaa, kun nämä lakkoillaan suuryrityksiä vastaan. Okei, ihan vapaasti. Mutta suuryritykset voi lähteä. Suuryritykset voi katsoa, että okei, Suomeen ei kannata investoida, poistutaan sieltä. Miten perheyritykset käy? Ei ne voi lähteä. Ne on niitä perheyrityksiä, jotka asuu Suomessa. Kovin moni ei pysty siirtämään toimintaansa ulkomaille sinänsä kovinkaan helposti sinänsä. Voihan osa yrittää Viroa sinänsä, niinhän on kai osa tehnyt sinänsä, tai Ruotsia tai Norjaa sinänsä, mutta ei se nyt niin helppoa ole. Eli tässä tapauksessa lakot, no, miten sanoa, saavutetusta edusta ei luovuta. Ja mäkin olen tehnyt juttuja siinä, että ei auta. Suomen väestöpyramidi on kallellaan, tai no, pää ylös alasin sinänsä. Eli meillä ei ole nuoria työntekijöitä ja muita, jotka investoisivat ja muita vastaavaa. Enemmän tulee eläkeläisiä, jotka haluaa eläkerahansa ja ne äänestää sen mukaiset poliitikot. Eli tämä on tilanne. Samoin muualla maailmassa kulutus, kun Suomi on vientivetoinen maa, niin on vähentynyt muualla. Ja Yhdysvallat suojelee takulla oman niin kuin, taloutensa, koska se voi tehdä. Niin Aasiassa väestöromahduksen tila, ne on tullut karmeeksi sinänsä, ja siellä ei ole enää kuluttajia tai muita vastaavaa, että mihin sieltä saa myyntyä. Ja Afrikassa taas väestöräjähdys on aiheuttanut hemmetimoisen nuorisopullistuman, mutta kun niillä ei ole tulevaisuuden näkymiä tai kykyjä hoitaa sitä nykyään, eli sieltäkin tulee melkoista sotkua sinänsä. Eli Suomen lakot ja muita vastaavaa. Ne osuu vain näihin pienempiin sinänsä. Niin kuin sanoin, suuryritykset voi lähteä. Tai sitten ne kaatuu ja ne ostaa joku toinen suuryritys. Ja ne katsoo Suomea, että en mä tonne sijoita. Vähän liian ikävää sinänsä. Tämä ei ole vielä mennyt niin kuin kaikille päättäjille, lakkoilijoille ja muille vastaavan läpi. Ne ajattelee, tietyllä tavalla voidaan ymmärtää. Ne taistelee niin sanotusti isoja yrityksiä ja muita vastaan, jotka hyödyntää ihmisiä ja niin päin pois sinänsä. Mutta niin kuin sanoin, ne yritykset, suuryritykset voi lähteä. Ja sitten kun ne lähtee, niin hei, perheyritykset ja muut pienemmät yritykset. Ai niin, me ei voida kilpailla. Me ei pärjätä ulkomaisille kilpailuille, koska te olette vieneet hinnat isoksi sinänsä. Ja no, sitten ollaankin tässä tilanteessa. Eli ei, tämä ei ole vielä mennyt kaikille läpi. Me ei olla vielä tarpeeksi epätoivoisia. Osa ei vielä vaihda näkökulmansa ideologiaansa ja aatettaa, vaikka se myrsky tulisi päin vastaan sinänsä. No. Ja tällä pelataan sinänsä. Eli perheyritykset ja muita vastaava, ne on kovassa paikassa tässä vaiheessa. Katsotaan nyt, miten pahaksi tilanne vielä menee. Koska ainahan se tilanne voi mennä pahemmaksi. Tässä kaikki. Jatko.